Apua. Onneksi te ootte täällä. Mä en voi uskoa, että tässä kävi näin. Voitteko te uskoa? No ei. Et mun lapsivedet meni teidän kanssa. Lähdetäänkö synnyttää? Mä haluun niitä episraalla. Sieltä unohtaa höpsyt ja sitten alat tulee nyt kahvasti. Niin se vaan on. Iskä äiti viihdyllä. Mä kävin just semmosessa ihanassa kypsyttelyhoidossa täällä Jyväskylässä. Oli siis aivan ihana hoito. Mulle tehtiin akupunktio ja mulle tehtiin gouache sellaista hierontaa ja siis niin täydellinen se koko hoito. Ja nyt sitten oikeastaan heti sen jälkeen kun mä lähdin sieltä, niin mulla on alkanut vähän supistelee ja vähän tuntuu. Joten voi olla, että tää baby päättää syntyä tänään tai huomenna, mutta hyvin todennäköistä, että pian. Me ollaan Jyväskylässä, meillä on vielä vähän matkaa tässä. Me käytiin hakemaan mun pikkuveli ja lapset parilasta kyydissä ja nyt lähdetään ajamaan kohti kotia päin. Sairaalakassit on kyllä pakattuna, tuolla jo mukana. Mut joo, matkalla kohti kotia ja katsotaan, että lähteekö tää synnytys nyt tästä käyntiin, mutta ainakin hyvin pian se tästä varmasti lähtee. En usko, että montaa päivää menee. No niin, nyt me lähdetään vähän käymään lenkillä. Tilanne on se, että vähän supistelee, vähän paineen tunnetta, niin käydään vähän katsoa, että lähtisikö se sillä vähän niin kuin kehittymään tää synnytyssupistus. Limatulppaa irtoo. Olo on aika jännittynyt ja hyvä, mutta samaan aikaan super rauhallinen ja malttamaton. Niin lähdetään nyt vähän kävelemään ja katselemaan, että tapahtuuko mitään siitä, onko siitä mitään hyötyä. Sitten sen jälkeen kuumaan suihkuun ja rentoutua tähän sohvalle ja katsoa jotain sarjaa tai ohjelmaa. Antto on valmiina siellä kahvin kanssa. Valmis synnyttää. No niin. Kello on 22.08 ja käydään vähän käppäilee. Mun tutut rantareitit, mut nyt vaan tavoitteena savustaa Bambiina ulos yksiöstään. Toivottavasti supistuksia alkaisi tulla. Äsken tuli Prismasta pari supistusta. Sellaista niin kuin, mulla on aika kova kipukynnys, mutta sanotaanko, että sellaista kuitenkin ihan niin kuin supistusta, että ne ei ollut mitään harjoitussupistuksia vaan ihan oikeita supistuksia, mutta todella lieviä kuitenkin. Mut kiva jotenkin vähän saada raitista ilmaa ja tavallaan. Viimeinen lenkki ilman housuja. Se voi olla. Oh my god. Mua on tietysti mä vain niinku mikä. Mä oon niin innoissaan. Ja niin valmis lähteä tähän. Täällä on menossa vadelmalehti tee. Ja Alana on ilomielen maistanut. Ekan kerran kun maistan tätä vadelmalehteetä, niin tää ei ollut hyvää. Ja mä olin silleen, että mutta tää on tosi hyvää nyt, kun tähän on totta. Oli se sitten kookosvettä tai vadelmalehtiteetä, niin minä juon. Näin äitin tyttö. Se oli nyt siinä. Nova aisti, että se nyt. Mä tiedän. Koska ei ole Novan tapasta ollut tommonen, minkälainen se on. Tää nyt on aina tämmönen. No niin, tilanne update. Tää on tosiaan päivä 2 siitä kypsyttelyhoidosta, missä mä kävin eilen illalla. Ja mulla on sen jälkeen alkanut tulee vähän just limatulppaa ja ehkä ollut pieniä tuntemuksia. Ja nyt just kun kävin hetki sitten vessassa, niin sitä limatulppaa tuli tosi paljon. Ja se on semmoista veren sekasta. Joten sanotaanko näin, että mulla on semmoinen fiilis, että tää vauva syntyy nyt viikonlopun aikana. Eli nyt on perjantai 28.7. Mä en usko, että se syntyy tänään, mutta mä uskon, että se syntyy huomenna tai sunnuntaina. Joten täällä me valmistaudutaan. Mä oon tosiaan siivonnut koko kodin.
mahan katsaus. Lapset ottaa innoissaan. Isla, mitkä fiilikset, että äidillä ehkä alkaa synnytys? Hyvä. Jännittääkö? Jännittää. No jännittää, ihanaa. Mä siivosin tän mun takkahuoneen. Tän meidän takkahuoneen ihan täysin. Mä oon tosi innoissaan siitä. Mä sain tästä jotenkin tosi kotosan näköisen. Altsukka siellä, pääpenkillä ja vauvan kehto. Sitten täällä on vielä näitä ilmapalloja ja tänne tulee kyllä se sohva jossain kohtaa, mutta jotenkin tää on nyt hyvä näin. Mä kannoin peilin tähän ja mulla on tää pallo ja katsotaan, että saadaanko supistuksia aikaan. Mut niin jännää, me ollaan niin valmiita vauvan tuloon ja joo, no mä odottaa. Mä oon niin kun ihan valmis lähteä sairaalaan. Joten nyt odotetaan vaan kovempia supistuksia, säännöllisiä supistuksia tai lapsivedenmenoa tai jotain. Ja sitten let's go! Mä en malta odottaa, rakas. On niin onnellinen. Ihan tää maha onkin ihan ready. Eikö se ole ihan semmoinen valmiin näköinen vatsa ja tuolla on meidän kaikki kassit valmiina jo. Mut nyt pitää mennä laittaa hiukset. Mä vähän kiharan niitä. Oi mitä Altsukka. Mitä? Oon ylpeä siitä mitä on. Okei. Suorilla hiukset. No on. Voit sä hakea Dysonin vielä, kun mä kiharan tollaista, mä haluan vielä Dysonilla kihartaa, että siitä tulee semmonen niinku muhkeen. Mut eihän nää kiharat edes pysy, mä tiedän, koska jos mä menen ammeeseen ja kaikkea. Mut se, et fiilis on vielä, kun ei oo kuitenkaan mitään kipuja ja näin, niin varmuuden vuoksi pitää vähän kihartaa. Tukkaan. Viimeinen yhteistyökuva ennen synnytystä. Vähän jo supistelee, limatulppa irtoaa. Tää on kuvattava. Aikataulut puskee päälle. Aikataulut puskee päälle, koska nyt on 38+1. Niin aikaahan olisi periaatteessa pitänyt olla vielä niin laskettu aikaa. Et en olisi uskonut, että tänään meikkaan enää tällain. Niin kuin viime yön ja ton limatulpan jälkeen. En olisi uskonut. Ihan olisin halunnut kyllä lähteä freesinä vaan synnyttämään, mutta ei. Nyt rupea laittaa tukkaa ja kuvaamaan. Nytkö on työt tehty ennen synnytystä? Nyt on työt tehty ennen synnytystä. I hope so. Toivottavasti ne hyväksytään. Eiköhän ne hyväksytä, mun mielestä ne oli tosi hyvät. Ai itket. Täällä me ollaan matkalla Jyväskylästä meille ja tilanne on se, että me mennään hakemaan sairaalakassit ja me lähdetään synnyttää, koska mulla meni lapsivesi. Apua, mulla meni lapsivesi ja joo, fiilikset on tällä hetkellä ihan uskomattomat ja tärisyttää ja itkettää ja jännittää ja tosi semmonen niinku niin ihanaa. Mä en malta odottaa. Me lähdetään. Anttu ja Sofia ja Solli. Koko perhe kyydissä. Koko perhe. Kummit ja Kummit on kyydissä. Kerro lyhyesti, sä olit siellä. Joo, mä olin kypsytelyhoidossa. Ja siellä kypsytelyhoidossa tehtiin just kaikki ihanat hieronnat ja oikein jaloista kaikki niinku pisteet käytiin läpi ja rentouduttiin ja sitten korvat ja pää ja kaikki ja sitten lopuksi sitten katsottiin tai sitten vielä kuossaa sitä niinku oikein kunnolla selkä käytiin läpi ja sitten se sanoi se kätilökin, joka teki matton hoidon, että mä oon niin valmis ja mulla on selkä oikein niinku pullistunut ja silleen, että, niinku, että näyttää silleen, että vauva on niinku tulossa sieltä pois.
Ja sitten mua vähän supisteli koko ajan sen ajan, mutta kun mulla on tullut just niitä supistuksia vähän, niin mä en sillä lailla ajatellut kuitenkaan, että no tässä nyt mitään sen kummempaa, mutta sitten se teki vielä niin sisätutkimuksen ja sitten se sanoi, että täällä on kyllä paikat niin kypsynyt viime kerrasta ja sitten kun se pyöritteli ja katteli, niin sit mun lapsivedet vaan humahti sinne oikeesti. Ja vai se on kärpäsenä katossa? Siis oikeesti se oli vaan, että mä tunnen ehkä hiukset. Sitten mä oon, joo, mä sanoin, että ai sillä on hiukset. Mä en vielä siinä vaiheessa tajunnut, että ne lapsivedet meni. Niin sit mä mietin, että miten se voi tuntea ne hiukset, että se ei viimeksi. Tyttö Robin. Tyttö Robin. Sit mä oon, joo kyllä täällä. Kyllä ne kalvot ehkä kuule Liisa menis. Sitten mä rupesin niinku, että sitä oikein humps, sitä oikein niinku tulista lapsivettä. Sitten mä menin vessaan ja sitä vaan niinku valuu ja nyt mulla on tämmönen vaippa päällä ja mukana. Lemonivaiva. Apua, älkää naurattako mua. Pitääkö pysähtyä vaihtaa vaippoja? Kaikille kyllä se oli jo. Antulla kans vois olla kohta vaippaa. Niin pitää olla Antulla. Tulee kohta housu. Housun kummastakin päästä. Joo, oh my god, tää on niin hienoa. No, hei, me jäädään lapsia vahdikseen mä kestän. No niinpä. Joo, ja nyt me ollaan matkalla kotiin. Samuli kysyy, että onko kiire. Pitääkö painaa kaasua? Niin. Pitää painaa. Jos Antulta kysyy, niin Anttu olisi jo varmaan kolaroinut. Anttu, eikö Samuli vielä juo kahvit? Keltaisilla pysähtyy. Apua, mä en pysty nauramaan. Anttu täällä pyörittelee peukaloissa. Anttu, mikä fiilis? Joo. Oi Anttu. Antulle muutut rauhoittavat. Joo, Anttu. Parin tunnin päästä me ollaan sairaalassa. Kohta sä saat iloa kaasua, niin ota rauhassa. Apua. Onneksi te ootte täällä. Mä en voi uskoa, että tässä kävi näin. Voitteko te uskoa? No ei. Et mun lapsivedet meni niinku teidän kanssa. Et me ollaan niinku, mitä ihmettä? Oh my god. Yhtä oikein. Ollaan. Herra Jumala. Lemois ei tiedä mistään mitään. Lemoiskin ei ymmärrä vielä. Minä Liisa tässä, terve. Terve. Mulla meni lapsivedet tossa ehkä tuntia sitten. Mä oon 38 plus 5 viikolla ja tää on 5 lapsi. Mua ei vielä hirveesti supista tai mitään. Mulla tuli siis ihan kunnolla lapsivedet, ei ihan niinku läsähti. Tuli ihan kunnolla. Mä olin semmosessa kypsytelyhoidossa, niin ne meni kesken sen kypsytelyhoidon. Okei. Joo, että onko siellä mitään huoneita, missä on ammeni vapaana? On. Täällä on tällä hetkellä yksi huone ja sitten toinen huonekin saadaan, että kyllä tuo yksi ainakin tässä voi jää mitään varattua ns. Joo. Mä haluaisin tosi paljon ammeeseen. Vesisynnytystoive on. Toive on, kyllä. Vähän rasvaa naamaa. Kävit suihkussa. Kävin suihkussa ja pesin hiukset, kaikki öljyt pois mun hiuksista ja vartalosta ja nyt sit freshinä. Näytät niin hyvältä. Viimeisiä maha. Kyllä. Nyt toivotaan vaan supistuksia. Bring it on baby! Muutenkin ihan oulla. Niin mä tiedän. Sä oot niin valmis. Mä oon niin valmis. Mä oon niin onnettu täällä. Mäkin. Mä en kävi niillä määrin. Oikeesti. Me just puhuttiin, että joku suurempi voima. Koska aina. Me ollaan aina täällä, kun jotain jännää ja isoa tapahtuu. Kun eniten teitä tarvitaan. Mun kummityttö saapuu pian. En mäkään. Menikö huippuille? Meni. Hyvä. Helpotti niin paljon. Täyden palvelun havakin. Hyvä lähtee synnyttää, kun kaikki on kunnolla. Lastenhoitaja, parturin ampaaja, synnytysvalmentaja ja hengitysvalmentaja ja supistussalja.
Aina sä tykkää, että tukkaat niinku stressi. Kyllä. Ehkä ihan fiilis sit myös olla. On. Se on ensimmäisen sillä, että mulla on niin positiivinen viikko ja rasva valmiin. Niin. Ja totta kai, kyllähän se menee hikoon, mutta se on silti että on siinä kuvat kyllä. Mä en halua jo vaan. Ei. Joo, kyllä mua jännittää. Milo? Milana. Me lähdetään nyt synnyttää äitin kanssa. Lähdetään. Me lähdetään äitin kanssa nyt synnyttää. Ette lähde. Lähdetään. Sopii laittaa äiti hiukset, sit me lähdetään. Nyt ollaan matkalla kohti Mikkeliä. Mulla on housut tai mekko nostettuna ja pyyhe alla, koska lapsivettä vaan lorisee. Ja oh my god, ihana oli käydä kotona suihkussa, pesulla ja nyt sitten freshinä kohti Mikkeliä, vai mitä Otto? Kyllä. Ihan superhyvällä fiiliksellä kyllä ja jännittyneenä ja apua, mutta nyt se on meno. Vauva tulee pian. Tässä on mitä nyt on kerennyt noita supistuksia ottaa tähän tämmöiseen supistuslaskuriin. Ja tossa näkyy, että nyt ne alkaa niinku voimistua, että on niinku kovempia. Mä en ole kaikkia kerennyt ottaa, kun mä oon ollut jossain vaiheessa puhelimessakin ja näin, mutta nyt on semmonen 3-4 minuuttia supistusväli ollut ja aika napakoita ja vähän pitempiä. Että täällä näkyy, että alku oli semmosia 30 sekkaa ja nyt niin alkaa olla semmosia 50-40 sekkaa. Ja kello on... Lähdetäänkö synnyttää? Joo, lähdetään synnyttää. Supistaa just nyt. Oh my god. Sit mennään. Sit mennään. Onko monesti? 5. 8,5 vuotta niin synnytetty. No niin. Ihan kuin uudelleen. Saavuttiin just meidän synnytyshuoneeseen. Me saatiin ihan täydellinen huone. Tossa Amme. Yes. Ja mä laitoin nää seksikkäät synnytysalushousut jalkaan. Ja nyt on semmonen turvallinen olo, että jos lapsivettä tulee, niin Nyt saa tulla. saa tulla. Joo. Nyt. On hyvä. Siis mä oon niin innoissa oikeesti. Samoin. Siis mä oon niin innoissa. Nyt me synnytetään. Ja supistukset on sillä lailla semi-kovia, mutta sitten kun se väli on kuitenkin jonkin verran, pari minuuttia, 3, 4, 5 minuuttia yhteensä, niin sit mulla on niin kun tosi helppo olla. Syntyykö tänään vai huomenna? Tänään? Peikkaatko? No en mä tiedä. Niin kuin sä sanoit, että jos se lähtee nyt nopeasti, niin... Sit se on meno. Joo, luin sen sinun toinen lomakkeen. Kyllä, se on vähän muuttunut. Me mennään kahdestaan. No, Niin, Ei ihan kahdestaan. ja sitten siinä oli, että Amme. Kyllä. Se vauva oli aika korkealla, että se saisi vähän painua alaspäin. Niin kyllä. Se kukki lähtee nyt paremmin aukeamaan. Pitääkö mulla vähän liikkeellä? No joo, kyllä. Tai siis kun tuntuu hyvältä. Kyllä, niinpä. Nyt oli kovin supistus koskaan. Tää oli kaikista kovin. Lapset tulee.
Jännittääks? Ootko ihan valmis? On valmis. Äsken kätilö kävi, niin mä olin 3 senttiä auki. Heti kun tultiin tänne, niin katsottiin just tilanne, niin 3 senttiä auki. Ja otettiin se streptokokinäyte ja siinä tuloksessa menee pari tuntia. Supistukset on koventunut ihan tosi kovasti. Kauan mä oon nyt ollut täällä. Nyt tulee supistus. Mä en tiedä miksi, mutta kookosvettä on helpompi juoda. Okei. Tiedätkö, että vettä, niin se kassaa sitä välttämättä alas edes. 35 lämpötila. Anna äkkiä. Musta hengittää vaan. Mikä naurattaa? Se on. Mitä? Se auttaa se ilokaasu. Onks hyvä olla ammeessa? Nautitko? Joo. Sattuu kohta taas. Mä en ehkä halukkaan sen, että ei ole lääkkeitä. Se on ihan miltä tuntuu. Mä ehkä otan epiduraalin tai spinaalin. Mulla on ihan sama, mikä on mulla sitten. Ihan miltä tuntuu. Kaikki on avoin. Kivut yllätti. Sattuu aika kovaa tällä hetkellä. Ilokaasu vähän jees. Ilokaasu jeesaa. Vitsi alkaa taas. Noniin, anna mennä. Yli 11 kello. Onko 2. päivä elokuuta vai 3. päivä? En mä sitä ponnista saa kyllä vielä. Et sä valmis? No valmis. Mä olin vähän aikaa vielä vetää sitä ilokaasua. Tulit sä katumme päälle? Ai et mä tulin raskaaksi uudestaan. En. Mun mielestä tää on aika ihanaa tää synnytys taas. Tiedätkö tällä hetkellä? Mun mielestä synnytys on aika ihanaa ja niin kun, että vaikka mulla on oikeesti tosi kovat kivut, niin tää on silti jotenkin positiivinen yllätys, että tää on oikeesti kivaa tää synnytys, eikä ookin. Ja kyllä mua jännittää tosi paljon. Mutta ihanaa olla täällä ammeessa, ihanaa saada tää ilokaasua ja ihanaa jotenkin niinku saada tietää se, että se meidän pikku tyttö tulee kohta niinku ulos, niin sen takia tää on niin ihanaa. Ja tää on ainutlaatuinen, tää on nyt se meidän synnytyshetki. Tiedätkö, nyt se, se tuli. Me ollaan odotettu, mihin me ollaan valmistauduttu ja se mihin me ollaan niinku, se kaikki on nyt. Ja nyt se on ja täältä lähdetään sitten vasta kun vauva on niinku pihalla. Se on niin uskomaton. Ehkä tosi ilokaasussa on se hyvä, että se pystyy edes niinku huutaa, vaan sä niinku keskityt siihen hengittämiseen, koska sä tiedät, että se on sun ainoa apu. Niin. Niin silloin sä oikeesti keskityt siihen. Ilman ilokaasua kuuluu niin, tommonen... silloin sä et vähän niinku, sä koitat kaikkea muutakin. Niin. Nyt sä et niinku tiedä, että sä... Turha jäkittäminen jää pois. Hengitys on ainoa mikä on. Niin. Oh my lord, oikeesti ilokaasu. Jeesus. Vetää vauvaa. Menee alas, koska mulla on niin paljon. Onko painetta? On. Ja kohta on uusi supistus. Ihanaa, että mä oon täällä vedessä. Tiedätkö, mulla on sellainen niinku kelluva olo, että vaikka tää vesihän ei lämmitä mua niinku yhtään. Niin, no ei se ole 35 astetta, niin ei se ja ole. on kylmällä tää vesi. Mut niinku...
tää niinku tekee mulle sellainen semmosen niinku leijuvan olon. Keventää mua joo ja keventää tää mahaa ja tää asento on niinku hyvä. Ja mä en tiedä, pystyykö mä ponnistamaan tänne. Mä en niinku osaa sanoa oikeesti. Nyt mulla on sellainen olo, että mä en ehkä pysty ponnistamaan. Okei. Että mulla on sellainen turvaton olo niinku ponnistaa se tänne. Mä ehkä haluan sittenkin ponnistaa sen saanko mä oikeesti supistua? Pää on tullut alaspäin ja huomaat, että semmoinen kireä reuna, niin siihen nousee se epiduraali voi olla hyvä. Okei, niinpä. Ja se ei ole, tiedätkö, auennut kuin semmoinen, ehkä nyt teki tällä hetkellä semmoinen 4 senttiä. Okei, niinpä. Joo, se ei ole auennut. Niinpä. Otetaan se epiduraali. Joo. Joo. Tiputellaan ensin nestettä ja sitten tehdään epiduraali toita ja anestesialääkäri. Tuleeko se nopeasti? Kyllä mä uskon, niin ei tuolla ainakaan leikkauksia ole tällä hetkellä. Okei. Onko paljon synnyttäjiä? Tällä hetkellä ei ole muuta kuin työ. Mä en voi uskoa, että mä saan vauvan täältä reissulta. Niin. Tää kaikki on niin arvosta. Mä en oo luovuttaja, vaikka mä otan se epiduraali. Et taakka. Se silleen huomaa ehkä siitä, että ne vuodet tekee tehtävää. Kyllä. Joo. Todellakin. Et kuitenkaan tavallaan et oo edes synnyttäjä, Niin. mutta Mut tuntuu siltä, että mä olisin, Niin. tiedätkö? Että mä en ois ikinä synnyttänyt. Ota Joo. Eli laitan sulle siis Mä olin 17, kun mä synnytin täällä ekan kerran. Ihanaa. Me oltiin Medea syntyi, meidän esikoinen syntyi. Otit sä saman kerran? Antto on 9, täytti sinä päivänä 19, syntyi sen syntymäpäivänä. Tämmönen. Että siitä on nyt syyskuun 11. päivä tulee 15 vuotta. Sitten tuli 2012 poika ja 2013 tyttö ja 2015 poika ja nyt tulee tyttö. Meillä on joka toinen. Tyttö, poika, tyttö, poika. Haluun niitä epiduraali. Niin se pieli muuttuu. Ei se haittaa. Tässä käy näin. Ajattele miten on ihana kun saa muuttua mies. Niin, Siis just kyllä. näin, mä oon niin onnellinen, että se saa muuttaa. Ihan todella kiire on saada se epiduraali. Onko? On. Mä en ikinä synnyttäis missään muualla kuin sairaalassa. Lääkityksillä, kaikilla mahdollisilla. Eiks kotisynnytys? Ei ikinä. Siis mä en ikinä mätsi niin. Mä oisin tässä vaiheessa niin lähtenyt niin ambulanssit soiden. En ikinä Anttu. Mä Joo. vaan sanoin, että tää on niin kivuliasta, tuu ite tähän makaamaan. Onneksi tää nyt niinku muistuu mun mieleen, että jos meille tulee vielä niinku uusi vauva, niin se ei ole edes missään niinku haavelistalla tai missään niinku tavoitelistalla tai missään niinku ajatus pienessäkään syövärissä. On tää turvallisempi ympäristö mullekin. No, Olla tässä. on. Mutta mulla ei ollut kotona mitään supistuksia. Ei ollut. Unohan nyt. Anna mennä.
Huvittava paine tunne. Hyvä. Kohta pääset kuule ponnistelemaan. Otetaan sulta vielä yksi paine, joka sitten... Joo, ja sit mä otan sen. Seuraava sun pistus kun tulee, niin katsotaan mitä se tulee mieleen. Ja se sun pissu tekee veri. Nyt mä kokeilen jos. Jos kelivasta saisit. Hyvin sen huomaa samalla, että kohta lähtee, kato, joo ei oo enää. Tuleeko nyt? No niin, työnnäpä vähän alaspäin. Sen verran kun sivuun, niin kuin helee. Työnnä vaan, sen verran kun helee. Just sinne. Just. Ja taas. Oikein pitkä. Hyvä, ja kerran vielä. Hyvä. Hyvä, ja arvoa. Pitkää. Sä saat sen niin. Hyvä. Ja. Nyt älä työnnä. Ihan vielä tähän sun istukseen. Hyvä. Huokasen väline. Huokasen. Se on niin lähellä. Tenkkele vaan. Ja tulla vaan. Elä väline. Oikein pitkä nyt sieltä ylokanta hömpsyt ja sitten annat tulee niin. Nyt rauhoisin pitkä. Hyvä. Poistutyö. Tule. No just. Nyt jatka vaan. Mahtavaa, tosi. Hienosti. Hyvä. Upeasti. Ja vielä. Laske jalat rauhissa alas. Hyvä. Ja jalat siinä auki. Ja ota vähän. Katoppa Liisa. Nyt. Mä oon syy. Oi. Oi. Tää on leveäharteinen kahvi. No niin. Oi. 0,30 tasan. Vähän oli tiukka. Onne mahtavasti. 0,30. Joo. Aika. Otetaan vaan näytteitä. Ei mitään. Hyvä varmaan. Mä vähän keräilen tuosta. Kaikki on oikein. Hyvä. Rakkaus, se sun tyttö, eikö niin? Ei. Tai siis, että mulla ei oo edes kylmä, mulla on vaan se. Niin. Viimeksi. Siinä se on. Anttu siinä. Ja 5 lapsi. Joo, sä oot niin reini. No niin. Sä oot niin reini. Joskus tarvii imeä. Yleensä ei imetä vaan. Tästä välistä. Joo. Ei Se ei mene ihan yhdellä. Se on vähän yrsinään sitten. Hyvä. Se makaa tossa ja sitä vielä tärisyttää vähän niinku lääkkeet. Niin. Oli tosi kiva. Oli tosi kivulias. Joo. Ihan tosi kiva. Moi.
Nyt sulla on pikku sisään. Joo. Ei me keretty olla täällä kun 2,5 tuntia, 3 tuntia suurin piirtein. Nyt pääset syömään. Sä oot ihan mestari. Huhhuh, kyllä sä tuntukin oikeesti. Rankalla. Siltä se näytti ihan oikeesti. Tässä on mestariteos. Meidän vauva on tunti ja 10 minuuttia vanha tällä hetkellä. 3.8. Ja super hieno suoritus. Kiitos rakkaus, me tehtiin tää yhdessä. Oikeesti. Rakastus. Samoin. Niin ylpeä meistä. Me tehtiin tähän ja nälkä. Mä uskon, että tässä on tää vauva. Ihan uskomatonta. Niin se vaan. Me ollaan iskä äiti viidellä. Maistuu niin hyvä. Nyt olisi syöty omat ruuat ja vauva olisi syötetty jonkun aikaa. Ja pitäisikö me ottaa myös kumppia? Kilistellä. Kilistellä vauvan kumpiaksi. Pikkuinen. Kumpi. Kiitos. Mun pieni on hereillä. Pääskö sulta ääni? Kiitos rakas. Kiitos sulle. Me oltiin aika mahtava tiimi. Sä teet niin upean työn. Me tehtiin tää. Aika hyvä. Niin väsynyt, mutta onnellinen. Miten imetys lähtee? Ihan hyvin, sä haluat lentää se tissi suussa. Okay. Tämmönen perhehuone meillä. Tuolla on mun Peti. Tää on tosi hyvä. Täällä on Liisa. Ja Bambi. Kuinka täällä voidaan? Täällä odotellaan aamupalaa ja on paljon parempi olo nyt, mitä niinku silloin yöllä oli. Tärisytti niin paljon ja oli kyllä niin semmonen vähän shokkitila ja jännitystila se synnytyksen jälkeen. Nyt sitten kun on päässyt tässä perhehuoneessa kotiutuu vauvankaan, niin on kyllä tosi hyvä olla. Joku kai siellä on. Saatko hyvin nukuttua? Sain, siis mä oon saanut niin hyvin nukuttua. Väsyttää edelleenkin. Vieläkin tietysti semmonen, että vois nukkua, mutta niinku tosi hyviä sonneja, että tavallaan täällä liikkuu. Se on maailman kieltein. Odotellaan lääkäriä. Tää vauva on vaan maailman suosin. Just syötiin ruuat. Meitä on palveltu ihan superhyvin täällä Mikkelin sairaalassa. Tää ollaan saatu olla niin tosi rauhassa ja oikeesti levätä. Vauva on nyt kohta 36 tuntia ja lääkäri tulee kattoo hänet ja sitten toivottavasti päästään kotiin. Tästä pitäisi yrittää jaksaa nousta ja käydä suihkussa. Lääkäri kävi kattoo vauvan ja vauvalla kaikki hyvin. Mut vitsi se vähän itki oikeesti kun lääkäri teki sitä tarkastusta. Se ei ole itkenyt vielä kertaakaan.
sillä lailla. Ja nyt sitten saatiin lupa lähteä kotiin. Ihan pikkusen kanissa saatiin lupa lähteä kotiin. Kattokaa. Mikä rääpäle. Ja me odotellaan nyt vaan, että me saadaan paperit. Sitten me lähdetään. Samuel ja Sofia kun oli meillä tosiaan, kun vauva niin synnytys käynnistyi ja nyt ne on niin täällä Mikkelissä päin, niin ne tulee katsomaan nyt vauvaa. Bambi näkee kummit ja Lemonski heti. On ihanaa kohta päästä kotiin. Oh. Vaikka täällä oli kyllä oikeasti tosi hyvä olla. Meillä oli mun mielestä tosi hyvän kokoinen tää meidän huone. Saatiin olla ihanasti täällä ja näin, mut koti on koti. Ja mä päästä sinne hälinään. Oh my god, miten mä olen täydellinen lapsi? Se on täydellinen. Ja miten paljon tukkaa? Ja on se aika tumma. No on. Toistaiseksi. Toistaiseksi joo. Eikä oransseja vielä. Ei sitä tiedä vielä. Mitä ne siitä on? Nyt lähdetään autolle. Ei, se on tarpeenkaan. Ei! Synnytys alkoi ja... Synnytys alkoi ja synnytys loppui. Meidän doula on täällä. Vähän jo himaa oikeesti. Rakas, never. Apua, tästä me tultiin ja nyt me tullaan takaisin. Ajatelkaa oikeesti ensi hetkistä. Niin.